tänne Lutakon Bäkkärille. Meillä on vieraanamme FUBEAR. Mä olen Taneli Herrystä ja aion ottaa pieniä kysymyksiä tässä esille, jotta saadaan tietää, ketä haastellaan ja mitä tulette näkemään Popparissa lähestyvänä lauantaina 1. marraskuuta. Eli ketä te niinku jätkät olette? Mä oon Martti ja mä soitan kitaraa. Vellu, orkesterin rumpali. Ja Santeri bassossa ja lauluhommissa. Joo, tiivis kolmen ketju meillä tässä käsillä. Miten te olette aikanaan niin kuin ylipäätään ajautuneet yhteen? Karppisen kanssa tavattiin 2012 tuota baarien sulkeutumisajan jälkeen. Ja tuota, Karppinen bongas silloin aikoinaan mun Alice in Chains-baareja. Sitten me vaihdettiin siinä niinku yhteistietoja ja long story short. Sitten tosin meni kyllä pitkään, että löydettiin niinku rumpali, mutta sitten täytyy Vellu ja sitten ruvettiin niin tekemään biisejä. Ja mutta siis en mäkään ihan ensin meinannut bändiin tulla, että mä olin silleen ekaksi sanonut, että en mä jaksa. Sitten viikon päästä, no voisin mä ihan hyvä ratkaisu. Joo. Kyllä. Kaunis tuommoinen. Juonenkäärä. Jep. Joo, levyltä voidaan kuulla, että nämä kauniit juonenkäänteet on johtaneet mahtavaan lopputulokseen. Ja nyt noista Alice in Chains-paidoista puheen ollen muutenkin. Teillä on Fart Believea, pipot syvällä päässä ja vähän karvasia. Ja musasta ne löytyy melkoinen määrä niin kuin liian isoa flanellipaitaa ja ysärireisitaskosortsia. Niin minkä takia grunge? Miksi grunge-musiikki on teidän tyylilajivalintanne? Ehkä se tuli vähän tavallaan siitä, että tämä juttu lähti tästä Martin ja mun yhteisestä niin kuin jutusta. Niin. Sitten se oli niin kuin se semmoinen tavallaan niin kuin sitova tekijä, joka sai aikaan tämän bändin. Meillä oli se, sen takia meistä tuli niin hyviä kavereita, että meillä oli semmoinen samanlainen musamakku ja sitten se homma lähti siitä niin kuin eteenpäin. Aluksi fiilaatiin paljon niinku Soundgardenia ja Alice in Chainsia ja tommosia, mutta sitten toisaalta myöhemmin on tullut vähän niinku myös Stoneriakin mun mielestä mukaan. Ja sillä Stonerilla vähän niinku siitä, että puhuitte silloin, kun mulle se oli jo siinä vaiheessa bändiä niin sanotusti, että tällainen juttu olisi, niin siinä oli sitäkin puheessa paljon, että matalalta pörisee. Kyllä se pöriseekin ja ehkä Vellu on tuonut sitä sitten niinku tavallaan vielä niin kuin enemmän kuin me oltaisiin osattu. Joo, Vellu on niin Stoneri ja Funkin niin kuin riivan rumpali. Se viimeistään siinä niin kuin. Mutta en mä tiedä, kai siellä niin kuin grunchiakin kuulee vielä jossain. Mä en vaan oikein tiedä, mitä se tarkoittaa tavallaan. Että kun ne kaikki nuo bändit, nuo Alice in Chains ja Soundgardenit ja Nirvanat, mitä me ollaan kuunneltu, niin on kaikki niin erilaisia bändejä kuitenkin. Että. Ja aika on mennyt eteenpäin. Niin. Kyllä. Ja tämä teidän musiikki, mistä näitä vaikutteita voi bongata, niin miten se syntyy? Teette sitä biisit niin kuin porukalla jammaillen vai onko teillä tietty johtohahmo, joka jyrää biisit läpi ja muut sit tottelee vieressä? No, aika moni biisi syntyy silleen, että mä keksin jonkun riffin ja sitten me jammaillaan. Joskus on sitten, että Santeri keksii jonkun bassoriffin ja sitten me ruvetaan jammaillaan ja silleen. Mutta kyllä mun mielestä niin kuin kaikki biisit on semmoisia niin kuin kollektiivisia tuotoksia. Kaikki tuo niinku oma juttunsa siihen ja se koskaan niinku mikään biisi ei ole niinku heti valmis silleen, että soittakaa tälleen. Ja ei meillä ole yhtään semmoista biisiä varmaan, missä ei niinku kaikkien niinku tavallaan kädenjälki jollain tapaa näkyy sitä. Mut aika lailla silleen jammailemalle, että kyllä me semmoinen jammailubändi ollaan. Niin. Se on selvä ja niin se pitää tehdäkin. Niin. Kyllä musiikillista keskustelua käytte keskellänne all the way. Santerin äänestä on monet maineet, että se on todella niin kuin erottuva ja sanotaan jopa suomalaisessakin niin kuin skaalassa aika huippuluokkaa. Mitkä sun niin kuin keskeisiä vaikutteita on ja miten sulle on syntynyt tollainen laulutyyli? No mä oon semmoinen laulaja tavallaan, että mä oon ottanut aika paljon niin kuin vaikutteita aika monenlaisesta musiikista. Et mä oon ehkä semmoinen musiikin kuuntelija, että mä pistän sormeni johonkin soppaan ja sitten
juon sen kaivon tyhjäksi ja siirryn seuraavaan tavallaan. Että joistakin asioista, niin kuin, joistakin lauleista on vaan saanut niin kuin hyviä fiiliksiä ja sitten ehkä sitä kautta on tullut sitten niin kuin omaa laulamiseen myöskin jotain elementtejä. Mutta siis on laulanut paljon silleen, että sieltähän se niin kuin missä tahansa muussakin asiassa, että jos tekee sitä paljon, niin sieltä se tulee. Näinpä. Ja tietysti jonkin verran laulutunneilla tullut myös käytettyä. Kyllä. Ja te olette menestyksen kaivoa tyhjentäneet jo jonkun verran tässä Jyväskylän alueella ainakin. Niin minkä koette olleen teidän bändin tähtihetki tähän mennessä? Varmasti kun oltiin tässä kyseessä huoneessa, tässä kyseessä talossa ja tämän kyseisen talon lavalla lämpäämässä Red Fangia silloin viime keväällä, niin se oli henkilökohtaisesti mulle varmaan mun elämäni paras päivä, niin kuin voin sanoa. No, että se, että ei sitä niin kuin voinut uskoa, että me ylipäätään saatiin se keikka, että se oli niin kuin vähän semmoinen. Ei oltu kuitenkaan niin montaa keikkaa vielä soitettu siinä vaiheessa. Ehdottomasti se ryhmä se. Se on helppo vastata. Joo, te on varmasti käytännössä jokaisen niin kuin uransa alkupäässä olevan nousujohteisen bändin kosteahko päiväuni päästä lähes esikuvaa lämpäämään, mikä on loisto juttu. Kyllä. Ja teillä on nyt jo näin kova menneisyys takananne, niin mitä tulevaisuudessa, mitkä on teidän suunnitelmat? Hopeless. UCP tulee meinaan. Joo, se kun saa ulos, sitten tietysti en mä tiedä varmaan keikkoja haluaisi vaan soittaa. Ja olisi kiva tietysti soittaa niin kuin enemmän myös niin kuin muualla Suomessa ja ehkä joskus jopa ulkomaillakin ja tuollainen tätä katsoa, minne niin kuin kyyti kantaa, mutta kyllä meillä silleen kunnianhimo mun mielestä on. Että, ja, niin ja kaikkia millejä ideoita, että lähtisi jonnekin ulkomaillekin niin, soittamaan, jos täältä ei saa keikkaa pelkästään. Kyllä tämä keikkailu on aika kovasti tähän homman ytimessä, tietysti on kiva niin kuin tehdä näitä levykäisiä ja biisejä ja tolleen, mutta siis varmaan se jotenkin myös se keikkailu ja yhdessä soittaminen on kuitenkin se, niin kuin, mihin se intohimo sitten kulminoituu. Kyllähän tästä semmoisia elämyksiä ajatellaan tästä hommasta. Näinpä, live on paskimmillaankin pelkkää parasta. Ja nyt kun ollaan haastattelun tässä vaiheessa, että voidaan vähän niin kuin vetää yhteen ja laittaa loppukaneet peliin, niin no. Minkä takia ihmisten kannattaisi tulla teitä katsomaan lauantaina 1. marraskuuta? Siksi, terveisiä tulevan Hearclubin kävijöille. Miksi? Koska meiltä tulee kova setti ja monta kertaa tulee kova setti ja meininki tulee olemaan aika tos. Niin ja live on aina elämys. Niin, oikeasti. Kulttuuria on tuettu. Niin, paskin millaankin kuitenkin. Nyt se tuli todistettua. Ei, mutta joo. Kyllä tiukkaa settiä tulossa. Niin. Semmoinen rock and roll spektaakkeli että tulee. Käykää ihmiset keikoilla. Joo, tulkaa katsomaan Fooperia vielä kun teillä on varaa siihen, ennen kuin jätkät etenee Wembleylle. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.